그렇게 아무 계획 없이 떠나볼래 다 내려놓고 괜찮을 거야 We'll be back 멀리 날아오르자 No worries I'll be by your side 인생의 신변아 Let it breathe, let it breathe Just be yourself 너를 위한 달콤한 시간 Yeah, yeah, say 어릴 적을 회상해보면 그리워져 문득 떠오르는 나 때는 말야 이렇군 저렇군 We had no idea back then When was the last time you had no worry 순수했던 내 행복을 찾아 떠나보자 인생의 신변아 Let it breathe, let it breathe Just be yourself Mä aina haluaisin avata elämän retkille pidempään, mutta mä en voi sille mitään, että mun tulee niin saakeli nopeasti hävessään. Niin nyt mä lähden pikkuhiljaa kävelemään kohti keskustaa. 여행의 보물을 담아봐 아쉬워하며 떠날 때 돌아온다고 해 안녕 Hei, hyvää iltaa! Tein juuri itselleni Pirkka-iltateetä ja laitoin tän ihan hitosti hunajaa, koska mä en halua tulla kipeäksi. Ja ennen kuin mä päätän tämän vlogin, niin mä halusin vielä tulla rupattelee ja kertoa vähän, että mitä mä juhlin tänään. Joku voi miettiä, että miksi ihmeessä mä sytytin kynttilät, kun eihän näissä ole mun syntymäpäivä. Ja joo, ei ole mun synttärit. Olen kalat, olen syntynyt helmikuussa. Mutta mun mielestä on ihan ok sytyttää kynttilät edes kerran vuodessa. Ja mä en oikein juhlinut mun syntymäpäiviä, niin mä halusin sitten juhlia tätä päivää kunnolla. Ja mulla on oikeastaan 3 syytä juhlia tätä päivää. Ja siis se mitä mä juhlin oli, että mä kävin hakemaan takeaway-kahvin ja porkkarakakkupalan. Sitten mä menin nauttimaan sitä kahvia tosiaan Eiran rantaan. Ja sitten mä totesin siellä, että okei, tuulee aika paljon, että mä en voi sytyttää kynttilöitä tässä. Niin mä sitten käppäilin vähän. Mä löysin kivan puiston, istuin siinä, jopa vähän rupattelinkin kameralle. Mutta oli niin kovat noi työmaan äänet sekä oikeesti niistä pikkulinnoista lähti niin paljon ääntä, että siitä ei sit tullut yhtään mitään. Mulla myös tuli ihan superkova vessahätä, niin mä sit otin loput kakut mukaan ja söin ne tossa himassa äsken, kun mä katoin vähän Street Women Fighters. Niin, on siis ollut tässä muutaman tunnin himassa. No ensinnäkin ne 3 syytä, miksi mä juhlin tänään. Ykkösenä se, että tänään päättyi mun ensimmäinen jakso tätä lukuvuotta. Woo! Joillekin tämä ei välttämättä ole yhtään iso asia, mutta mä juhlistan sitä, sillä varmaan 80% ihmisistä, jotka mut tuntee, me included, kelas, että mä lopetan tämän koulun ekan 2 viikon jälkeen. Mut täällä mä oon 6-7 viikkoa myöhemmin. No sit toka syy, miksi mä juhlin, on se, että tänään on mun vuosipäivä. Ja nyt siellä on joku, joka miettii, että mikä hit on vuosipäivä. Ei lotella kumppania, maksimissaan mielikuvituspoikaystävä. Ja sä oot ihan oikeassa. Ei oo kumppania, mutta mä juhlistankin sitä, että mä oon ollut tänään tasan 2 vuotta sinkku. Ja se syy, miksi mä muistan tämän eropäivän, on se, että tänään on siis Jiminin syntymäpäivä. Ja mä haluan nyt hetken puhua siitä sinkkuna olemisesta, siitä keskimmäisestä syystä juhlaan. Sillä aina juhlitaan parisuhteita ja puhutaan siitä,
mikä on parisuhteissa ihanaa. Mutta nyt mä haluan hetken puhua siitä, että mikä on sinkkuna olemisessa ihanaa. Koska moni siis kysyy, että tapailenko mä ketään, haluanko mä tapailla ketään, tai olenko mä yksinäinen. Ja äiti, en ole yksinäinen. Ensinnäkin muistetaan, että yksin oleminen ei ole yhtä suuri kuin yksinäisyys. Ja sit kans sellainen tuli mieleen tässä aikaisemmin, mä siis kirjoittelin mun päiväkirjaan vähän sinkkuudesta ja just hyvistä puolista ja siitä, että miksi mä oon sinkku, niin mä haluan myös muistuttaa sen, että on paljon parisuhteita, missä ihmiset tuntee olevansa sinkku, koska jotain suurta tarvetta ei tyydytetä tai on sellainen jatkuva tunne, että sua ei ymmärretä, niin sä voit olla parisuhteessa ja sä voit olla tosi yksinäinen, mutta sä voit olla yksin sinkkuna ja et tuntea yksinäisyyttä. Ja mä myös kirjoitin tänne ylös, että parisuhteita on erilaisia, niin on myös erilaisia tapoja olla sinkkuna. Ja joillekinhan tää tarkoittaa sitä, että ne tapailee tosi paljon muita ihmisiä ja pitää hauskaa, mut mä oon sellainen, että mä vietän paljon aikaa yksin. Ja sen takia mä tajun sen, että mä saatan vaikuttaa tosi yksinäiseltä. Mut mulle ehkä hienoimpia hetkiä nyt tässä parin vuoden aikana on ollut ne, kun mä tajuun, että wow, että mulla on oikeasti aika kivaa yksin ja mä oikeasti tykkään siitä, kuka mä oon. Sillä silloin, kun mä olin parisuhteessa, niin en mä oikein miettinyt mitään. Mä olin vaan tosi tyytyväinen, mitä mulla oli. Ja ei mulla tullut sellaista fiilistä, että mun pitää kasvaa, koska kaikki oli niin mukavaa ja turvallista. Ja nyt kun mä oon tajunnut, että kuinka paljon mä oon kasvanut viimeisen 2 vuoden aikana, niin mä oon todella ylpeä itsestäni ja oikeasti aika ihmeissään ja vaikuttunut siitä, että miten pitkälle tässä ollaan tultu. Ja mä en ikinä sano sitä, että parisuhteessa et voi kasvaa ja sä et voi kehittää itteensä, mutta mä nyt vaan näköjään olin sellainen ihminen, että mä tarttiin sellaisen pienen potkun perseelle. Tai niinku, että sit vasta kun mä olin oikeasti yksin, niin mä aloin miettiä, että okei, mitä mä siis haluunkaan, kuka mä oikein oon, mitä mä tykkään tehdä. Tässähän mä niinku kehitän tätä suhdetta itseeni. Ja se on ollut ihan super hauskaa, mutta myös kun mä mietin vaikka tätä viimeistä vuotta tai ihan viimeistä 4 kuukautta, niin mulla on ehkä ollut elämäni paras olo, mutta samaan aikaan myös elämäni hirvein olo. Mutta mä ajattelen sen myös niin, että mun mielestä on parempi, että mä tunnen isoja tunteita, kuin että mä en tuntisi ollenkaan. Että mä olisin aika numb. Ja kans se, että mä mieluummin itken sitä, että apua, kuka mä oon, ja että mitä mä haluun, ja että mä oon tosi, ja sitä, että mä oon tosi overwhelmed, tai että mä en ymmärrä tätä maailmaa, kun se, että miksi mulla ei ole sitä miksi musta ei välitetä, miksi mua ei huomioida. Ja mä siis sano, että ja mä en nyt viittaa mun edelliseen parisuhteeseen, vaan siihen yleiseen trendiin, mitä täällä tapahtuu ja millaisia useat parisuhteet nykyään on. Niin tosiaan myös se, että mä en näe yhtään parisuhdet mun ympärillä, millä mä olisin kateellinen tai mitä mä itse haluaisin. Mä ootan sitä päivää, että mä näen jonkun suhteen ja mä oon silleen, että hei, mä haluun mitä noilla on. Ja mä en myöskään oo ihan varma mitä mä haluun, niin paremmin pysyä sinkkuna. En ainakaan hämmennä ketään muuta. Ja kans se, että mun mielestä sinkkuuden paras puoli on vapaus ja tietynlainen itsekkyys. Mä haluun pystyä tehdä asioita milloin mä haluun, vaikka hetken mielijohteesta. Ja vaikka mulla olisi kumppani, joka sallisi mun tehdä noita asioita, mut itseni tuntien mä saleen silti tuntisin huonoa omatuntoa joistain mun päätöksistä. Tai ehkä en edes tekisi mitään päätöstä, koska mietin, no, mulla on mukavaa nyt olla tämänkaan täällä Suomessa, niin mäpäs en nyt lähde ulkomaille vaikka tekemään töitä. Sitten mä kirjoitin myös tänne, että osasyynä mun sinkkuna olemiseen on mun ystävät. Tai että mun uskomattomat ystävyyssuhteet, sillä mä saan niin paljon hyvää, siis pelkkää hyvää mun kaverisuhteista. Ja mun kavereilla on maailman kauneimmat aivot ja ajatukset ja sielut ja mitä ikinä. Niin kun. Ja ne kaikki keskustelut, mitä käydään, on niin kauniita, syvällisiä ja kaikki tuntee niin paljon. Niin mä en aidosti näe, että mulla voisi olla tollasta mun kumppaninkaa. Mut sit taas toisaalta on tuolla varmasti joku, jonka kanssa mä sit voin käydä näitä keskusteluita. Mut en mä aio häntä etsiä ja mä en halua häntä oikeastaan juuri nyt mun elämään. Sillä mä en tiedä edes mitä mä tekisin aikaa tälle tyypillä. Joten tässä on nyt muutama syy, miksi mun mielestä on kiva olla sinkku ja miksi mä oon sinkku. Ja nyt on mun mielestä hyvä aika myös lopettaa tää video. Sillä mä haluan hyppää suihkuun, pestä mun naaman näistä meikäistä. Ja käydä hakemaan mun pyykit ja mennä nukkumaan. Hyvää yötä ja kiitos kun katsoit tämän videon. Bye!